Mun nimi on Juho ja mun unelmana on ajaa autolla Nepaliin hyvän asian puolesta. Autolla todellakin Suomesta Nepaliin ei ole mikään easy homma mennä. Tavallaan tajuttu, kuinka pihalla me oltiin koko ajan. Siitä huokui se valtava rakkaus siihen niin kuin hyvän asian tekemiseen ja hyviin arvoihin ja oikeisiin asioihin. Se oli mun mielestä niin kuin mahtava. Tän on oltava oikeasti niin kuin maailman siistein jengi. Tämä on kova juttu. Kyllä jokainen loppujen lopuksi vastaa niistä unelmistaan itse.